Oppitunti 1. Palautteen käsittely. Oletteko saaneet palautetta projektistamme? Kyllä, ja olen jo tehnyt muutoksia sen perusteella. Vaikuttavaa. Mitä palautteessa sanottiin? Professori piti ideoistamme, mutta ehdotti, että selventäisimme muutamia kohtia. Asioiden selventäminen on aina hyödyllistä. Mihin osa-alueisiin keskityt? Keskityin yksinkertaistamaan johdantoa. Se oli hieman liian monimutkainen. Hyvä veto. Selkeä johdanto luo pohjan koko projektille. Juuri niin. Lisäsin myös lisää esimerkkejä väitteidemme tueksi. Kuulostaa hyvältä. Esimerkit voivat vahvistaa näkökulmiamme huomattavasti. Toivon, että muutokset tekevät siitä lukijalle kiinnostavamman. Olen varma, että he tekevät niin. Muutitko mitään johtopäätöksessä? Kyllä. Tein siitä ytimekkäämmän ja vaikuttavamman. Se on tärkeää. Haluamme jättää pysyvän vaikutelman. Vaikutelmista puheen ollen, luitko osiosi palautetta? Niin teinkin. Professori mainitsi, että minun pitäisi laajentaa data-analyysiä. Sen laajentaminen parantaa sitä varmasti. Olen samaa mieltä. Aion lisätä muutaman kaavion selkeyden vuoksi. Kaaviot ovat aina hyödyllisiä. Visuaaliset elementit helpottavat tiedon omaksumista. Viimeistelkäämme nämä muutokset yhdessä ennen lähettämistä. Kyllä. Tiimityöskentely tuottaa aina parhaat tulokset. Olen kiitollinen, että olet kumppanini tässä projektissa. Samoin. Yhdessä me olemme loistava tiimi. Tässä on loistavan projektin lähettäminen. Oppitunti 2. Tieteiselokuvat. Oletko huomannut, miten eri planeettoja kuvataan tieteiselokuvissa? Kyllä, jotkut niistä voivat olla melko hölmöjä ja epärealistisia. Juuri niin. Tarkoitan, kuinka usein näet kirkkaan violetteja puita ja 3 aurinkoa. Vaikuttaa siltä, että he innostuvat luovuudesta hieman liikaa. Mutta se kai on osa viehätystä. Se herättää mielikuvituksen. Totta. Nautin luovuudesta, vaikka se onkin kaukaa haettua. Mikä on suosikkisi skifi-elokuva, jossa on ainutlaatuinen planeetta? Sanoisin Avatar. Pandoran maailma on visuaalisesti upea. Pandora on kaunis. Bioluminesoivat kasvit ovat lumoavia. Kyllä. Tekisi mieli käydä tuollaisessa paikassa. Ainutlaatuisista planeetoista puheen ollen, oletko nähnyt Tähtien sotaa? Totta kai. Jokaisella planeetalla on oma ainutlaatuinen kulttuurinsa ja ympäristönsä. Juuri niin. Tatoinen aavikoilta Hothin jäälle. Äläkä unohda Endorin reheviä metsiä. Rakastan sitä, kuinka monimuotoinen galaksi on tuossa universumissa. Se on kiehtovaa. Mutta jotkut planeetat ovat yksinkertaisesti naurettavia. Kuten planeetta jättimäisine vaahtokarkkiolentoineen. Kyllä. Tuo nauratti minua.
se tuntui karkkimaalta. Jotkut näistä elokuvista todellakin venyttävät mielikuvituksen rajoja. Mutta juuri se tekee niistä viihdyttäviä. Olen samaa mieltä. On hauskaa paeta todellisuutta hetkeksi. Joten mikä elokuva meidän pitäisi katsoa seuraavaksi? Entäpä Galaksin vartijat? Siinä on huumoria ja seikkailua. Täydellinen valinta. Nautin omituisista hahmoista ja heidän seikkailuistaan. Sukellataanpa kosmokseen ja nautitaan matkasta. Oppitunti 3. Puiden viisaus. Katsokaa näitä upeita puita. Jotkut niistä ovat useita tuhansia vuosia vanhoja. Tiedän. On uskomatonta ajatella heidän ikäänsä. Nämä korkeat puut ovat nähneet niin paljon historiaa. Kuvittele, millaisia tarinoita he voisivat kertoa, jos he osaisivat puhua. Eikö niin? Ne ovat kestäneet myrskyt, tulipalot ja maiseman muutokset. Miltä metsä näytti, kun nämä puut olivat vasta taimia? Sen on täytynyt olla hyvin erilainen maailma silloin. Tunnen rauhaa ollessani niin ikivanhan elämän ympäröimänä. Ehdottomasti. Luonnossa on jotain rauhoittavaa. Ja nämä puut ovat ainakin useita satoja vuosia vanhoja. Ne ovat todella jättiläisiä. Ne tarjoavat suojaa ja elinympäristön monille eläimille. Kyllä. Linnut, oravat ja jopa hyönteiset ovat riippuvaisia niistä. Se muistuttaa siitä, miten toisiinsa kytköksissä luonto on. Juuri niin. Jokaisella ekosysteemin osalla on oma roolinsa. Mikä on suosikkisi vaeltamisessa tällaisissa paikoissa? Rakastan raitista ilmaa ja seikkailun halua. Nautin liikunnasta, mutta maisemat varastavat shown. Pysytään hetki ja ihaillaan ympärillämme olevaa kauneutta. Hieno idea. Hetki kiitollisuutta näistä uskomattomista puista. Oppitunti 4. Ystävyyden luonne. Oletko koskaan miettinyt, miksi tietyistä ihmisistä tulee hyviä ystäviäsi? Kyllä, se on aika kiehtovaa. Mikä mielestäsi saa sen tapahtumaan? Uskon, että ystävillä on yleensä jotain yhteistä. Se on järkevää. Yhteiset kiinnostuksen kohteet muodostavat usein vahvan perustan. Juuri niin. Esimerkiksi me molemmat rakastamme patikointia ja luonnon tutkimista. Totta. Nuo yhteiset aktiviteetit luovat ikimuistoisia kokemuksia. Toinen tekijä on samanlaiset arvot. Se auttaa ymmärtämään toisiamme paremmin. Kyllä. Kun ystävillä on yhteisiä arvoja, he voivat tukea toisiaan haasteiden läpi. Mielestäni huumorilla on myös merkittävä rooli ystävyyssuhteissa. Ehdottomasti. Naurun jakaminen voi vahvistaa siteitä. Muistatko ensimmäisen yhteisen vaellusretkemme? Nauroimme niin paljon. Kuinka olisin voinut unohtaa? Luulin, ettet koskaan lakkaisi puhumasta tuosta oravasta. Tuo orava oli melkoinen viihdyttäjä. On hauskaa, miten pienistä hetkistä voi syntyä kestäviä ystävyyssuhteita. Kyllä. Nuo jaetut kokemukset luovat sisäpiirivitsejä.
Siitä puheen ollen, millainen on mielestäsi hyvä ystävä? Hyvän ystävän tulisi mielestäni olla kannustava ja luotettava. Olen samaa mieltä. Luotettavuus on avainasemassa kaikessa ystävyydessä. Ja avoin kommunikointikyky on myös tärkeää. Ehdottomasti. Rehelliset keskustelut vahvistavat ihmissuhteita. Mikä siis mielestäsi tekee ystävyydestämme erityisen? Uskon, että se on sekoitus naurua, yhteisiä kiinnostuksen kohteita ja keskinäistä tukea. En olisi voinut sanoa sitä paremmin. Nyt ystävyytemme kunniaan. Oppitunti 5. Viestintätyylit. Yksi havaitsemani ero on eri kulttuurien kommunikointityyli. Minusta se on kiehtovaa. Olen utelias, miten kuvailisit sitä? Joissakin kulttuureissa ihmiset ovat usein hyvin suoria ja rehellisiä. Kyllä, olen huomannut sen. Toisissa kulttuureissa ihmiset saattavat olla epäsuoria. Juuri niin. He käyttävät usein hienovaraisia vihjeitä tai kehonkieltä selkeiden lausuntojen sijaan. Se voi joskus johtaa väärinkäsityksiin. Kyllä se voi olla. Muistan kerran, kun tulkitsin ystäväni viestin väärin. Mitä tapahtui? Luulin heidän olevan minulle vihaisia, mutta he olivat vain kohteliaita. Tuo on yleinen ongelma. Onko suora viestintä mielestäsi parempi vaihtoehto? Sillä on etunsa, mutta se voi vaikuttaa myös töykeältä joissakin kulttuureissa. Totta. Rehellisyys on tärkeää, mutta niin on tahdikkuuskin. Olen samaa mieltä. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä. Miten sopeudut kommunikoidessasi eri taustoista tulevien ihmisten kanssa? Yritän olla tarkkaavainen ja muokata tyyliäni heidän vihjeidensä mukaan. Tuo on fiksu lähestymistapa. Aktiivinen kuuntelu voi auttaa paljon. Kyllä. Kontekstin ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää tehokkaan viestinnän kannalta. Ja ennakkoluuloton lähestymistapa antaa meille mahdollisuuden arvostaa erilaisia tyylejä. Juuri niin. Se rikastuttaa vuorovaikutustamme ja laajentaa näkökulmiamme. Nautin näiden erojen oppimisesta. Se tekee keskusteluista mielenkiintoisempia. Minä myös. Tässä on tarkoitus omaksua monimuotoisuus viestinnässä. Oppitunti 6. Kuntoilumieltymykset. Olen käynyt lenkillä puistossa 3 kertaa viikossa. Hienoa. Pidän enemmän joogatunneista liikuntana. Jooga on loistavaa joustavuudelle ja rentoutumiselle. Juuri niin. Se auttaa minua tyhjentämään mieleni ja keskittymään hengitykseeni. Voin kuvitella. Olen kerran kokeillut joogaa, mutta minulla oli vaikeuksia pysyä vauhdissa. Se vaatii harjoittelua. Asennot voivat olla aluksi haastavia. Minun täytyy varmaan harjoitella tasapainoani. Tunsin itseni horjuvaksi puuksi. Höperö puu on loistava kuvaus. Mutta kyse on vain oman keskipisteen löytämisestä. Ihailen ihmisiä, jotka pystyvät pitämään noita monimutkaisia asentoja vaivattomasti. Ajan ja kärsivällisyyden avulla kuka tahansa voi kehittyä. Kuinka usein siis käyt joogatunneilla?
Yritän käydä siellä ainakin 4 kertaa viikossa. Siitä on tullut minulle rutiini. Se on vaikuttavaa. Mikä pitää sinut motivoituneena? Tunneilla vallitseva yhteisöllisyys kannustaa minua. Kuulostaa ihanalta. Onko sinulla suosikkiopettajaa? Kyllä. Ohjaajani läsnäolo on rauhoittava ja hän tarjoaa erinomaista ohjausta. Näen kyllä, miten sillä on merkitystä. Niin on. Entä sinä? Mikä motivoi sinua lenkkeilemään? Nautin musiikin kuuntelusta juostessani. Se antaa minulle energiaa. Musiikki voi olla loistava motivaattori. Mistä genreistä pidät? Nautin pirteistä kappaleista, kaikesta, mikä saa minut haluamaan liikkua. Loistava valinta. Ehkä minun pitäisi kokeilla lenkkeilyä musiikin kanssa. Saatat pitää siitä. Se lisää nautintoa entisestään. Ehkä meidän pitäisi yhdistää rutiinimme jonain päivänä. Kuulostaa hauskalta idealta. Joogaa ja sen jälkeen lenkkeilyä. Kyllä. Se tulee olemaan ainutlaatuinen treenikokemus. Nyt on aika tutkia uusia kuntoseikkailuja yhdessä. Oppitunti 7. Pienten asioiden arvostaminen. Mitä teemme loppupäivän tämän ihanan lounaan jälkeen? En ole varma. Ehkä voisimme kävellä puistossa. Kuulostaa ihanalta. Ulkona oleminen piristää aina mielialaa. Eikö se saa sinut arvostamaan ympärilläsi olevaa kauneutta? Ehdottomasti. Luonnolla on tapana virkistää mieltäni. Olen samaa mieltä. Jo lintujen kuunteleminen rauhoittaa minua. Ja lempeä tuuli on niin rauhoittava. Se on täydellinen päivä. Niin todellakin. Tällaiset päivät muistuttavat minua hidastamaan tahtia ja nauttimaan elämästä. Juuri niin. Joskus kiireiset rutiinit tekevät meistä töitä. Kyllä. On tärkeää pitää taukoja ja nauttia hetkestä. Mikä on suosikkitapasi rentoutua kiireisen viikon jälkeen? Rakastan luonnossa oleilua, aivan kuten tänäänkin. Se virkistää minua. Se on loistava valinta. Minäkin tykkään lukea. Lukeminen on loistava tapa paeta todellisuutta, etenkin hyvän kirjan parissa. Onko sinulla mielessäsi kirja, jota suosittelisit? Luin hiljattain romaanin, joka vei minut toiseen maailmaan. Se oli taianomainen. Kuulostaa kiehtovalta. Ehkä minun pitäisi lainata se. Lainaisin sen mielelläni sinulle. Kiitos. Arvostan suosituksiasi. Hyvien tarinoiden jakaminen ystävien kanssa on aina iloista. Nyt nautitaan päivästä ja sen pienistä hetkistä. Oppitunti 8. Junamatkavinkkejä. Pitääkö minun ottaa omat eväät mukaan junamatkalle? Hyvä kysymys. Monissa junissa on ravintolavaunu tai välipalabaari. Totta. Mutta mieluummin pidän omia lempiherkkujani varmuuden vuoksi. Tuo on fiksu idea. Mitä välipaloja yleensä otat mukaan?
Tykkään pakata mukaan pähkinöitä ja hedelmiä. Ne ovat terveellisiä ja täyttäviä. Loistavia vaihtoehtoja. Yleensä otan mukaan granolapatukoita ja suklaata. Suklaa on aina voittaja. Se tekee matkasta nautinnollisemman. Juuri niin. Pieni herkku voi piristää mitä tahansa matkaa. Oletko inoissasi junamatkasta? Todella. Rakastan katsella maisemien muuttumista ikkunan ulkopuolella. Minä myös. Se tuntuu liikuttavalta seikkailulta. Luuletko, että näemme jotain mielenkiintoisia nähtävyyksiä? Toivottavasti. Kuulin, että tällä reitillä on kauniita maisemia. En malta odottaa, että pääsen ottamaan kuvia. Varo vain, ettet pudota kameraasi ikkunasta. Olen varovainen. En halua menettää arvokkaita kuviani. Ehkä meidän pitäisi suunnitella kuvaamista vuorotellen. Kuulostaa reilulta. Tiimityö tekee matkasta hauskemman. Ja se antaa meille aikaa nauttia välipaloistamme yhdessä. Kyllä. Piknikjunassa kuulostaa ihanalta. Kohti ikimuistoista matkaa, joka on täynnä upeita näkymiä ja herkullisia herkkuja. Oppitunti 9. Nationalismin ymmärtäminen. 3. Nationalismi voi syntyä historiallisista tapahtumista. Kyllä, Rooman sopimuksen syyttämisen sijaan ihmiset usein sanovat sen ruokkivan jännitteitä. Juuri niin. Sopimuksen tavoitteena oli Euroopan yhdistäminen, mutta kaikki eivät näe sitä niin. Jotkut pitävät sitä loukkauksena kansallista itsemääräämisoikeutta vastaan. On mielenkiintoista, miten näkökulmat voivat vaihdella niin paljon. Todellakin. Kansallinen identiteetti voi olla voimakas motivaattori ihmisille. Mutta onko mielestäsi nationalismilla aina kielteisiä seurauksia? Ei välttämättä. Se voi edistää ylpeyttä ja yhtenäisyyttä kansalaisten keskuudessa. Se on totta. Se voi kuitenkin johtaa myös jakautumiseen ja konflikteihin. Juuri niin. Tasapaino on ratkaisevan tärkeää nationalismista keskusteltaessa. Muistan historiallisen esimerkin, jossa nationalismi johti merkittäviin muutoksiin. Mieleen tulee Saksan yhdistyminen 1800-luvulla. Kyllä. Se oli käänteentekevä hetki, joka muovasi Eurooppaa. Se kuitenkin myös herätti kilpailua, joka osaltaan pahensi tulevia konflikteja. Kyllä, nationalismin monimutkaisuus on kiehtovaa. Miten mielestäsi nykyajan nationalismi vertautuu historiallisiin esimerkkeihin? Uskon, että se on nykyään globaalimpaa, teknologian ja viestinnän vaikutuksesta. Hyvä pointti. Sosiaalinen media voi vahvistaa kansallismielisiä tunteita. Se voi. Mutta se mahdollistaa myös suuremman tietoisuuden ja vuoropuhelun. Totta. Sitauttavat keskustelut voivat auttaa kuromaan umpeen kuiluja. Jatketaanpa tämän aiheen tutkimista lisää. Se on todella rikastuttavaa. Oppitunti 10. Muotivalinnat. Valitsin mustan sopimaan juhla-asuihini. Se on klassinen valinta. Musta on aina tyylikäs. Olen samaa mieltä.
Se on monipuolinen, ja sitä voi pukea sekä juhlavasti että arkisesti. Voitko sitä kuitenkin pitää mukavasti? Kyllä. Valitsin kevyen kankaan, joka tuntuu hyvältä. Mukavuus on avainasemassa. Ei ole mitään hyötyä näyttää hyvältä, jos et voi liikkua. Juuri niin. Tykkään myös lisätä väripilkun asusteilla. Tuo on fiksu idea. Värikäs solmio tai taskuliina voi kohottaa tyyliä. Entä sinä? Oletko jo valinnut asusi? Olen vielä miettimässä, mutta kallistun kukkakuvioisen mekon puoleen. Kukkakuviot ovat kauniita. Ne lisäävät iloista tunnelmaa. Kiitos. Toivottavasti se sopii hyvin ja pääsen tanssimaan. Tanssiminen on tärkeää. Sinun täytyy voida liikkua vapaasti. Kyllä. Haluan nauttia illasta tuntematta oloani rajoittuneeksi. Oletko miettinyt asusteitasi? Ajattelin laittaa yksinkertaiset korvakorut ja klutslaukun. Kuulostaa ihanilta. Yksinkertainen voi olla todella tyylikästä. Olen samaa mieltä. Joskus vähemmän on enemmän. Pitäisikö meidän sovittaa vaatteitamme yhdessä ja katsoa, miltä ne näyttävät? Loistava idea. Muotinäytös sovituskoppiin. Katsotaanpa kuka saa aikaan parhaan lookin. Oppitunti 11. Lapsuuden muistot. Muistan, kun vanhempani veivät meidät taidemessuille. Kuulostaa hauskalta. Mitä siellä tapahtui? He pystyttivät kojun, jossa taiteilija piirsi ihmisistä karikatyyrejä. Voi, ne ovat usein niin hauskoja. Miten perheesi reagoi? Me kaikki jonotimme saadaksemme piirustuksemme valmiiksi. Se oli melkoinen spektaakkeli. Voin kuvitella. Nautitko omastasi? Niinpä. Taiteilija liioitteli piirteitäni humoristisella tavalla. Sen on täytynyt olla viihdyttävää. Entä veljesi? Hän ei ollut lainkaan vaikuttunut. Hän sanoi, että piirustus sai hänet näyttämään hölmöltä. Voi ei. Sisarukset voivat olla joskus niin kriittisiä. Juuri niin. Hän odotti mestariteosta hauskan karikatyyrin sijaan. Kieltäytyykö hän pitämästä sitä? Niin hän tekikin. Hän rypisti sen ja heitti sivuun. Se on sääli. Joskus juuri hölmöt hetket ovat ne, jotka merkitsevät eniten. Olen samaa mieltä. Nauran vieläkin, kun ajattelen sitä. Onko sinulla muita hauskoja muistoja siltä päivältä? Kyllä. Siskoni yritti kopioida taiteilijan tyyliä ja piirsi tikkuukon. Kuulostaa hulvattomalta. Miten vanhempasi reagoivat? He nauroivat ja ylistivät hänen luovuuttaan, tietenkin. On ihmeellistä, miten taide tuo esiin leikkisän puolemme. Ehdottomasti. Vaikka se olisi vain hölmöpiirros. Tässä on aika vaalia noita ihania muistoja. Kippis sille. Toivottavasti löydämme aina iloa pienistä asioista. Oppitunti 12. Globaalit liiketoimintatrendit. Tiesitkö,
että vuonna 2000 Walmartin myynti oli yli 191 miljardia dollaria. Se on ällistyttävää. Walmartin kasvu on ollut huomattavaa vuosien varrella. Todellakin. On kiehtovaa, miten siitä tuli johtava jälleenmyyjä maailmanlaajuisesti. Mikä mielestäsi vaikutti heidän menestykseensä? Uskon, että heidän alhaiset hintansa ja laaja valikoimansa houkuttelevat paljon asiakkaita. Se on järkevää. Ihmiset rakastavat säästää rahaa ostoksilla. Lisäksi heidän toimitusketjunsa hallinta on erittäin tehokasta. Kyllä. Sen avulla he voivat pitää hyllyt täynnä tavaraa ja hinnat alhaisina. On mielenkiintoista nähdä, miten globaalit jälleenmyyjät sopeutuvat eri markkinoille. Ehdottomasti. Jokaisella maalla on omat ostotottumuksensa ja mieltymyksensä. Oletko koskaan tehnyt ostoksia kansainvälisessä Walmartissa? Olen. Tuotteiden valikoima voi olla melko yllättävää. Muistan nähneeni paikallisia ruokia ja tuotteita, joita ei ollut saatavilla kotoa. Se on loistava tapa kokea paikallista kulttuuria ostosten lomassa. Ja heidän sitoutumisensa kestävään kehitykseen on yhä ilmeisempää. Kyllä. Monet kuluttajat suosivat nykyään ympäristötietoisia yrityksiä. On rohkaisevaa nähdä yritysten panostavan kestävään kehitykseen. Mietin, miten Walmart kehittyy tulevina vuosina. Tulee olemaan mielenkiintoista seurata. He ovat asettaneet riman korkealle. Toivotaan, että he säilyttävät menestyksensä vastuullisesti. Kippis sille. Pidetään silmällä globaalin liiketoiminnan muuttuvaa maisemaa. Oppitunti 13. Huvipuisto. Ei hätää. Voin odottaa, kun kokeilet onneasi tässä pelissä. Kiitos. Arvostan kärsivällisyyttäsi. Tässä on kello, kun 180 astetta lähestytään. Olen utelias näkemään, miten tämä toimii. Mitä minun pitää tehdä? Sinun tarvitsee vain osua maaliin tarpeeksi kovaa, jotta kello soida. Kuulostaa yksinkertaiselta. Kuinka monta yritystä saan? Saat 3 yritystä osallistuaksesi palkintojen arvontaan. Toivottavasti pystyn soittamaan kelloa. Mitä mielestäsi minun pitäisi tavoitella? Tähtää keskelle. Se on paras tapa saada hyvä pistemäärä. Yritän parhaani. Tarvitsisin uuden pehmolelun. Pehmolelu olisi mahtava palkinto. Millaisen toivot voittavasi? Haluaisin kovasti jättimäisen nallekarhun. Se olisi täydellinen lisä kokoelmaani. Jättimäinen nallekarhu. Se olisi suloinen. Kyllä. Kuvittele, kuinka hauskoja selfieitä sillä voisimme ottaa. Voin jo kuvitella sen. Sinä valtavan nallekarhun kanssa, leveästi hymyilemässä. Minun täytyy ehkä harjoitella asentoani ennen kuin voitan. Kannattaa. Hyvä asento on puolet hauskuudesta. Ei tästä mitään tule. Teen parhaani. Uskon sinuun. Keskity vain ja pidä hauskaa. Kiitos. Katsotaanpa, osaanko soittaa kelloa. Oppitunti 14. Valppaana pysyminen ulkona.
On tärkeää olla valppaana myös ulkona liikkuessa. Olen samaa mieltä. Ympäristön tarkkailu voi olla erittäin hyödyllistä. No, mitä uutta sinulle kuuluu? Tuntuu kuin olisin ollut kiireisempi kuin koskaan. Työt ovat lisääntyneet paljon. Kuulostaa haastavalta. Miten sinä pärjäät? Yritän pysyä järjestyksessä ja priorisoida tehtäviä. Se auttaa paljon. Tuo on fiksu lähestymistapa. Oletko löytänyt aikaa rentoutua? Olen mahduttanut osallistua joogatunneille. Ne pitävät minut maanläheisenä. Jooga on loistava stressin lievitykseen. Minun pitäisi liittyä seuraasi joskus. Nauttisit siitä. Kyse on tasapainon löytämisestä. Tasapainosta puheen ollen, olen yrittänyt vaeltaa useammin. Patikointi on mahtavaa. Luonnolla on tapana virkistää mieltä. Ehdottomasti. Mutta varmistan aina olevani valppaana poluilla. Se on viisasta. Voi tulla odottamattomia esteitä. Juuri niin. Kerran kompastuin juureen, kun orava oli häirinnyt minua. Orava. Ne voivat olla varsin viihdyttäviä, mutta myös salakavalia. Kyllä. Opin läksyni kiinnittää huomiota polkuun. On kuitenkin hyvä löytää huumoria noista hetkistä. Todellakin. Siitä saa myöhemmin hauskan tarinan. Mitä muuta olet puuhaillut patikoinnin lisäksi? Aloitin vapaaehtoistyön paikallisessa eläinsuojelussa. Se on ollut palkitsevaa. Kuulostaa upealta. Eläinten auttaminen on jalo asia. Niin on. Lisäksi saan pitää valppauteni terävänä niitä käsitellessäni. Teet mahtavia asioita. Pysy aktiivisena ja valppaana. Kippis sille. Jatketaanpa tutkimista ja nautitaan seikkailuistamme. Oppitunti 15. Teknologia liiketoiminnassa. Oletko huomannut, miten yritykset ovat nykyään vuorovaikutuksessa asiakkaiden ja toimittajien kanssa? Kyllä. Monet yritykset tarjoavat pääsyn verkkosivuilleen helpottaakseen viestintää. Juuri niin. Se yksinkertaistaa maksutapahtumia ja parantaa asiakaspalvelua. Jotkut yritykset käyttävät jopa sähköisiä tiedonsiirtojärjestelmiä eli EDI-järjestelmiä. E-järjestelmät voivat tehostaa prosesseja merkittävästi, eikö niin? Kyllä ne todellakin pystyvät. Ne mahdollistavat nopeamman ja tarkemman tiedonvaihdon. Muistan ajan, jolloin paperityöt olivat normi. Tilausten käsittely kesti ikuisuuden. Voin kuvitella. EDI on mullistanut tuon kokemuksen. Niin on. Mutta luuletko, että kaikki yritykset ovat valmiita ottamaan käyttöön tällaisen teknologian? Ei välttämättä. Pienemmillä yrityksillä voi olla vaikeuksia siirtymän kanssa. Se on ihan ymmärrettävää. Heillä ei ehkä ole resursseja toteuttamiseen. Teknologiaa omaksuvat saavat kuitenkin usein kilpailuedun. Kyllä. Se voi parantaa tehokkuutta ja asiakastyytyväisyyttä. Oletko nähnyt esimerkkejä yrityksistä,
jotka käyttävät EDI:tä menestyksekkäästi. Luin suuresta jälleenmyyjästä, joka vähensi virheitä 90% vaihtaessaan toimittajaa. Se on vaikuttavaa. Se osoittaa tällaisten järjestelmien käyttöönoton mahdolliset hyödyt. Onko mielestäsi jotain haittoja siinä, että luottaa liikaa teknologiaan? Tekniset ongelmat voivat siis häiritä toimintaa, jos niitä ei hallita kunnolla. Totta. Hyvä varasuunnitelma on välttämätön järjestelmä vikojen varalta. Olen samaa mieltä. Teknologian ja ihmisten välisen vuorovaikutuksen tasapainottaminen on myös tärkeää. Tässä on kyse teknologian hyödyntämisestä ja samalla ihmisläheisyyden säilyttämisestä. Oppitunti 16. Ruoanlaitto yhdessä. Katsokaa kaikkia näitä tuoreita aineksia. Ne ovat mahtavia. Niistä voi tehdä wokissa paistettua kanaa kasvisten kanssa. Kuulostaa herkulliselta. Onko sinulla mielessäsi jokin erityinen resepti? Kyllä, teen niin. Ensin meidän täytyy marinoi kana. Mitä meidän pitäisi käyttää marinaadiin? Soijakastikke, valkosipuli ja ripaus inkivääriä lisäävät upeaa makua. Kuulostaa täydelliseltä. Rakastan inkiväärin makua wokkiruuassa. Se antaa mukavan potkun. Seuraavaksi meidän pitäisi valmistaa vihannekset. Mitä vihanneksia suosittelet? Paprikat, parsakaali ja porkkanat sopivat kauniisti yhteen. Erinomaisia valintoja. Pilkotaanko ne yhdessä? Kyllä. Tiimityöskentely tekee ruoanlaitosta paljon hauskempaa. Olen samaa mieltä. Lisäksi se on loistava tapa luoda sidettä ruoan parissa. Juuri niin. Ruoanlaitto on kuin taidetta, ja me olemme taiteilijoita. Odotan innolla, että näen mestariteoksemme, kun se on valmis. Ja parasta on nauttia siitä jälkeenpäin. Totta. Pitäisikö meidän kypsentää ensin kana vai vihannekset? Kypsennämme ensin kanan ja lisäämme sitten kasvikset. Loistava idea. Sillä tavalla kaikki kypsyy täydellisesti. Ja lopuksi voimme lisätä hieman siisamiöljyä antamaan lisämakua. Vaa. Sinä todellakin tunnet keittiön. Kiitos. Nautin eri makujen kokeilemisesta. Kohti herkullista illallista ja upeaa ruoanlaittokokemusta.